Tästä lähtee. 20 laukausta, antaa palaa! Laskekaa 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ja vielä 1. Hyvä! Peli ohi! Tiedätkö Iveri mitä? Mä olin just tässä puun takana, niin te ette välttä ampua. Se ei edes koittanut mitään väliä. Oli hyvä, kun mä... Kato, Iveri, mä olin tässä... Mä olin just tässä puun takana. Iveri, osuit mua. Mä ihmettelen, että ketä mä... Hyvätkät, viimeinen tauko! Palautetaan pyssyt! Tullaan kerran vielä!